Mä oon jopa 90. No otetaan tällä YK. Mitä? No eikö se saa olla? Mä menen kohta muutenkin kouluun, niin eikö se saa hetkekin? No mä menen kohta. No, miten hiljaa tässä pitää keinua? Niin miten hiljaa tässä pitää keinua? Niin voiko se kertoa mitä hiljaa tässä pitää keinua? No, tässä ei kyllä ihan lue mitään lappua, että tässä saisi keinoa. No kyllähän tossakin lukee tyhjäkäynti kielletty. Tossakin lukee tyhjäkäynti kielletty. No, mä oon tässä